Hei, tervetuloa kehitysbiologian pariin, jossa nyt jatketaan näiden erilaisten kehityshäiriöiden tarkastelua ja lähdetään katsomaan, miten kemialliset aineet voi vaikuttaa meidän yksilön kehitykseen. Eli päästään teratogeeneihin. Eli meillä on erilaisia aineita tai tekijöitä, jotka vaikuttavat yksilön kehitykseen, ja näitä yleensä kutsutaan yhteisellä nimellä häiritsijät, tämmöisiä disruptors. Ja nämä jaetaan kahteen ryhmään. Meillä on olemassa mutageeneja, jotka muuttaa perimää. Eli ne vaikuttaa siihen DNA-rakenteeseen ja aiheuttaa sinne muutoksia. Ja silloin joku proteiini muuttuukin vähän toisenlaiseksi, tai sitten, mitä meillä on paljon siellä perimässä, niin siellä on erilaisia säätelyalueita. Ja sitten mennään haukkumaan toi koira. Tervetuloa kehitysbiologian pariin, jossa nyt jatketaan tämän yksilön kehityksen erilaisia kehityshäiriöitä ja niiden ymmärtämistä, ja nyt päästään niihin kemiallisiin aiheisiin, semmoisiin, mihin me voidaan jollain tavalla vaikuttaa. Ja, eli meillä on olemassa erilaisia tekijöitä, erilaisia vaikka kemiallisia aineita, jotka vaikuttaa tähän yksilön kehitykseen, ja näitä yleensä kutsutaan häiritsijöiksi, disruptors. Ja nämä jaetaan kahteen ryhmään. Siellä on sellaisia, jotka on mutageenejä, eli ne muuttaa sen yksilön perimää. Ne vaikuttaa suoraan sinne DNA-rakenteeseen, aiheuttaa sinne yksittäisten nukleotidien muutoksia, tai sitten sieltä voidaan poistaa kokonaisia pätkiä tai niin edelleen. Ja nämä voi vaikuttaa sitten siihen, että tietty proteiini onkin vähän toisenlainen, koska siinä on yksi aminohappo tai muutama aminohappo tai isokin pätkä on erilainen. Tai sitten vielä enemmän, mitä meidän perimä on täynnä, niin erilaisia säätelytekijöiden sitoutumispaikkoja. Ja jos tänne tulee muutoksia, niin sitten se säätely toimii eri tavalla. Mutta toinen vaihtoehto on se, että meillä onkin tämmöinen kemiallinen säätely. Eli teratogeenit vaikuttaa suoraan esimerkiksi erilaisten proteiinien tai toimintaan, erilaisten reseptorien toimintaan ja niin edelleen. Ja nämä on verraten harvinaisia meidän kehityshäiriöissä. 10% meidän kehityshäiriöistä tapahtuu erilaisilla teratogeeneillä. Teratogeeneistä kaikkein tunnetuin ehdottomasti on talidomini, ja sitä käytettiin tuossa 50-luvulla potentiaalisena lääkeaineena. Mitään testausta ei oltu oikeastaan tehty sille, eli ei oikeastaan edes tiedetty, että mihin tämän pitäisi vaikuttaa. Tiedettiin vaan, että tämän rakenne on sen tapainen, että tämä luultavasti voisi toimia hyvin, eikä mitään testausta oltu tehty käyttöturvallisuudesta. Ajateltiin vaan, että aamupahoinvointiin tämä voisi toimia, ja lähdetään markkinoimaan sitä sillä, että annetaan ilmaisia näytteitä. Ja lopputulos oli se, että 10 000 lasta sairastui, 5 000 kuoli. Ja tätä edelleen on olemassa. Selkeintä kiellettiin ensin 61, kiellettiin kaikki käyttö, mutta sitä jäi tuonne sairaaloihin. Ja mielenkiintoinen on toi lepra, eli spitaali. Eli oli tämmöisiä spitaalisia tai leprapotilaita. Niille oli testattu kaikki sen sairaalan lääkkeet käytännössä. Ja mikään ei tunnu toimivan. Mutta sen jälkeen kokeiltiin, että kun ne kerran on parantumattomasti sairaita kuolevia potilaita, niin entäs jos me annetaan niille tadinominia? Se toimi. Eli vakavassa leprassa me voidaan käyttää talidomiinia, mutta ei anneta sitä raskaana oleville. Ja tämä muutti hyvin paljon lääketieteen kehitystä tuossa 50-luvulla tai 60-luvulla. Eli sitä ennen mitä tahansa ainetta saatiin myydä millä tahansa virukkeella, että tämä on hyvä lääke. Ja luontaistuotteissahan näin mennään edelleenkin, mutta lääkkeissä pitää olla osoittaa, että tällä on joku vaikutus. Pitäisi olla semmoiset laajat kliiniset testit tehty. Eli pitää olla kymmeniä tuhansia ihmisiä, joilla on testattu sitä. Ja sitten jos sitä ei ole testattu siihen, että miten se vaikuttaa
kehittyville alkioille tai sikiöille, niin silloin useimmiten ne lääkkeet laitetaan, että tätä ei saa käyttää raskauden aikana. Ja riippuen kehitysvaiheesta, niin ne vaikutukset voi näillä teratogeeneillä olla erilaisia. Jos ne tapahtuu sen ensimmäisten viikkojen aikana, kun jakautuminen, kiinnittyminen, gastrulaatio tapahtuu, niin varmasti ne aiheuttaa keskenmenon. Ja sitten, jos ne tapahtuu tuossa sen jälkeen, niin se, missä vaiheessa nämä eri tapahtumat siellä tapahtuu, niin varsinkin siellä alkupuolella, niin siellä on aina mahdollisuus, että tulee tämmöisiä merkittäviin kasvuhäiriöihin. Ja huomataan, että jotkut elimet tai elimistöt on hyvin pitkän aikaa herkkiä. Ennen kaikkea meidän keskushermosto on melkein koko sen meidän raskausajan herkkä merkittäville kasvuhäiriöille, jos meillä tulee jotain kemiallisia aineita, joita sinne ei kuulu. Mutta sen sijaan vaikka sydän, niin sen jälkeen siinä vaiheessa, kun hampaat alkaa kehittyä, ollaan tuossa 6-7 raskausviikko, niin sen jälkeen ne toiminnalliset häiriöt alkaakin olla pienempiä. Koska se kaavoittuminen, solut on jo erilaistuneet. Silloin ne ei ole enää niin herkkiä niille muutoksille. Ja sitten huomataan, että taas semmoiset vaikka korvat, hampaat, suulaki, ulkoiset genitaalit, jotka lähtee kehittymään paljon myöhemmin, niin jos me altistutaan jollekin teratogeenille siellä ihan alkuvaiheessa, niin ne, mitkä ei ole lähtenyt kehittymään vielä, niin ei niille mitään tapahdu. Ja mielenkiintoinen tässä on nyt se, että kun se raskaustesti on luotettava tuossa 2 viikon tai 30 päivän kohdalla, niin silloin monet asiat ehtii tapahtua jo ennen kuin me tiedetään, että me ollaan raskaana. Ja näitä vaikuttavia aineita on ihan hirmuinen määrä. Siellä on alkoholia, siellä on tämmöisiä antibiootteja, siellä on epilepsialääkkeitä, siellä on estrogeeneja, sitten meillä on aknelääkkeitä, syöpälääkkeitä ja niin edelleen. Monet ihan tavalliset aineet on teratogeenisiä. Samoin, kun kehityshäiriöitä aiheuttaa hirveän moni muu asia. Tietenkin säteily me tiedetään, että, mutta myöskin kova kuume voi estää hermostoputken sulkeutumista. Meillä äidin metabolia voi vaikuttaa siihen. Tai erilaiset mikroorganismit, hyvin tavalliset virukset, jotka vaikuttaa, ja meillä on huuliherpestä, sukupuoliherpestä ja niin edelleen. Nämä voi vaikuttaa niihin kehityshäiriöiden ilmenemiseen. Ja hyvin hyvä esimerkki on tämä sytalomegalovirus, joka on keski-ikäisissä ihmisissä, niin melkein kaikissa. Mutta yleisin teratogeeni on alkoholi, ja sen takia siitä puhutaan monesti. Tämä aiheuttaa tämmöistä fetaali-alkoholioireyhtymää silleen, että jos meillä on 1000 lasta, niin niistä 2 on FAS. Ja tämä on selkeästi alkoholisti äitien lapsien ongelma. Helsingissä on testattu sitä, että 1/2 sosiaalihuollon asiakkaiden lapsista. Ja riskiraja on aika korkea. Se on 10 pulloa keskiolutta viikossa. Ja tämä väitellään kovin paljon nykyään. Mutta on havaittu, että tämmöinen 7 millimolaarinen pitoisuus, joka vastaa 1 alkoholiannosta, niin vaikuttaa jo sikiön aivoissa. Eli silloin ne tietyt liimaproteiinit ei toimi. Ja täällä on hyvin radikaalit vaikutukset. Me huomataan tuossa, että noi toiset aivot on selkeästi epämuodostuneet. Ne on paljon pienemmät, ei noin voi toimia samalla lailla. Ja nämä muutokset näkyy samana päivänä, kun se alkoholi on juotu. Siellä tuhotaan hermosoluja, tulee happiradikaaleja, silloin etuaivojen kehitys häiriintyy, ja sitten hermostopienan solut vaeltaa vähän häiriintyneesti, jolloin se vaikuttaa sitten kasvojen ulkonäköön.
ja se, miten se vaikuttaa, niin se vaikuttaa tähän Sonic Hedgehogiin. Sitten se vaikuttaa myös DNA-metylointiin, jolloin tietyt säätelytekijät ei pysty kiinnittymään tai ne kiinnittyy liian hyvin ja niin edelleen. Ja tämä aiheuttaa hyvin paljon erilaisia ongelmia. Tämä aiheuttaa jälkeenjääneisyyttä, jolloin jos meillä on 16-vuotias lapsi, niin se vastaa 6-vuotiasta sanavarastoltaan, 10-vuotiasta matikalta. Ja siis tähän liittyy myös ulkonäkö, jonka takia on, lääkärit pystyy havaitsemaan jo niin kuin, ulkoisella tarkastelulla, että tässä on varmaan voisi olla tällainen ongelma. Eikä tämä kehitys ole kovin lupaava, kun tulee erilaisia kognitiivisia hankaluuksia. Ja sitten siellä on myös se, että jos ne on enimmäkseen alkoholisti äitien lapsia, niin käytännössä Suomessa nämä on testattu, että ensimmäisen elinvuoden aikana niin näistä puolet on huostaanotettu. Ja tämä FASSin lisäksi on myös olemassa lievempiä muotoja, joita puhutaan tämmöisenä ryhmänä sairauksia, tämmöisiä fatal alcohol spectrum disorder. Ja näitä on tietenkin paljon enemmän. Ja tämä nyt tarkoittaa jo sitten, että jos on 0,6%, niin sitten on 200 lasta, niin siellä on yksi. Ja Amerikassa on huomattu sitä, että vaikka ne on otettu huostaan, ja vaikka ne olisi laitettu johonkin ihan hyvään perheeseen, niin isot riskit on, että tulee alkoholiongelmia, tulee hankaluuksia lain kanssa tai koulunkäynnissä ja niin edelleen. Eli tämä FASSI on aika ikävä niille lapsille. Toinen tämmöinen perinteinen teratogeeni on metylielohopea. Ja tätä nyt on, täytyy mennä taas tuonne 50-luvulle, että näihin esimerkkeihin. Eli silloin tämmöinen asetylaldehydiä tehtiin elohopea sulfaatilla, ja sitten se metylielohopea laskettiin vaan mereen. Totta kai sitä menee, elohopea menee kaloihin, ja sen takia saadaan kalaa syövistä lapsista, tai äitien niin kuin niistä lapsista, niin sinne tulee hermostollisia vaurioita. Ja nämä aiheutti oppimisvaikeuksia, näkö- ja liikuntakuvien kehityshäiriöitä. Huomataan, että siellä on aika isoja muutoksia tuossa tuon kuorikerroksen rakenteessa, jos tämä on tämä Minamata-sairaus. Ja sitten meillä on olemassa paljon kemikaaleja. 50 000 kemikaalia tuodaan, on olemassa ja markkinoille tuodaan satoja kemikaaleja vuodessa. Ja useimmiten näiden teratogeenisia vaikutuksia ei tiedetä. Ja meilläkin on paljon tyypillisiä labrakemikaaleja, jotka kuitenkin tiedetään, että nämä aiheuttaa sikiövaurioita. Jolloin jos tällaisten kanssa touhuaa, niin sit pitää taukoa siinä vaiheessa, jos on raskaana. Mutta sitten on olemassa näitä luonnonkemikaaleja. On retinoidihappo, joka aiheuttaa aika usein, jos sitä on liikaa, niin huomataan, että tuolla on niin kuin yli puolet, 60% niin aiheuttaa abortteja. Sitten siellä on 20%, ei aiheuta mitään mitään kehityshäiriöitä, mutta sitten sieltä tulee niin kuin näitä vakavia kehityshäiriöitä voi tulla. Ja tätä A-vitamiini, tämä on teratogeeninen. Itse asiassa jos on erittäin suuri mitoisuus, niin se on suoraan myrkyllinen. Se vaikuttaa näkökyvyn, ainakin väliaikaiseen menettämiseen. Eli jääkarhun maksamissa on paljon A-vitamiini, älkää syökö sitä. Ja tätä on käytetty aknelääkkeenä Jenkeissä. Ja 80-luvulla huomattiin, että tämä vaikuttaa siihen, että tulee vakavia kehityshäiriöitä. Ja tämä vaikuttaa HOX-geenien avulla hermostopienan kykyyn muodostaa kasvon rustoa ja luustoa. Ja jännittävä on siinä, että vaikuttaa hyvin varhaisessa vaiheessa. Eli silloin, kun raskaustesti tulokset ei ole oikein luotettavia. Ja silloin, jos tulee ei-toivottuja raskauksia,
nuorille äideille, jotka käyttää aknelääkettä, niin tässähän on katastrofin ainekset. Kiitoksia.